Juuso Saikkonen, joka on 6 vuotta luottomollarina ollut paikallaan. Ja sitten tulee kova paikka ja sitten tällä tämän ensimmäistä kertaa tuonne yläputkeen ja Saikkonen jälleen välissä. Olihan paikka. Jumisko tällä kaukaa. Sieltä se lähtee kulmapotku jälleen ja se tulee tuonne 16 rajalle ja kyllä on hieno, mutta on kyllä hieno tuo Saikkosen torjuntakin yläriman kautta sitten yli ja olipa 2 upeaa suoritusta siinä. Ensimmäinen maali enemmän kuin lähellä. Nyt on kyllä vieressä joukkue ACE painanut peliä tuonne kotijoukkueen päätyyn, mutta eikä ole vielä kotijoukkue oikein päästy rakentelemaan omia hyökkäyksiään. Sitten taas Saikkonen lähettää pitkän pallon Perkiölle ja Perkiö löytää sieltä omiaan. Sintonen! Ja siellä on 1-0! Kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Nopea vastahyökkäys. Kalle Sintonen päättää tämän hyökkäyksen ja nopeasti se lähtee tuota omasta päädystään. Saikkonen avaa pitkällä. Tästä näin. Ja hyvää työtä tekee siellä Perkiö. Perkiö ottaa pallon hallinta, se näkee sieltä taustalta nousevan Sintosen, joka vielä veivaa pallon oikealle jalalle ja sen jälkeen varmasti ohi Juuso Auvisen. 1-0, kun 10 minuuttia pelattu. Hankalaan paikkaan tulee siinä Perkiölle pallo, mutta Perkiö pääsee kuitenkin kääntymään, mutta menettää ja sitten iskee ACE vastaan. Knuuttia haetaan, mutta sitten tulee vielä Saikkoselta pieni pummi ja näin tästä virheestä vierasjoukkue iskee. Knuutti ei pääse palloon, mutta siinä tulee kyllä sitten Juuso Saikkoselle ikävä virhe ja näin sitten vierasjoukkue tasoittaa tämän pelin yhteen. Olipa tyly maali. Tästä se vastahyökkäys lähtee. Nopeasti se pelataan laitaan ja siinä haetaan Knuutia. Tilanne on oikeastaan jo ohi, mutta Saikkonen sitten räpeltää pallon takaisin Knuutille ja hän törkkää sen vain tuohon tarjottimelle Pietu Lyytiselle ja Pietu Lyytinen iskee sitten yhteen tämän. Maskonen. Hyvä kääntö Maskoselta. Knuutti pääsee palloon. Hyvin tulee Knuutti vastaan. Sitten lähtee Siron nousuun. Oikealta puolelta tullaan. Nyt tulee vaaralliseen paikkaan. Ja todella ikävään paikkaan tulee maali. Rasmus Hämäläinen iskee tämän ottelun 2-1. 90 minuuttia täyttyy aivan juuri tällä sekunnilla. Ja näin vierasjoukkue iskee 2-1. Kyllä on tyly loppu tälle TKT:n 100-vuotisjuhlaottelulle, mikäli se tähän maaliin ratkeaa. Parhaalle sektorille pääsee Hämäläinen, saa pallon ja Rasmus Hämäläinen tällä 2-1. Aurinkoa ja valoa vielä riittää, mutta sitten ollaan menossa kovaa vauhtia kohti JYP-maalia ja hieman heikko avaus siinä tai katko Hautalalta ja pallo jää ja sitten lähtee kaukaa ja sinne menee! Aivan uskomattoman hieno maali! Voisiko sanoa, että jotenkin juhlaan sopiva 100-vuotias TKT ja sitten tällainen maali. Hyvä haisto, hyvä haisto! Siitä se lähtee. Noin 40 se tulee. Aika makea se on. Ja loistava hieno maali Saloselta tähän saumaan. Se oli Salosen kauden ensimmäinen maali. Ja sitten on pallo menossa ja toiseen päähän maalinen. Voi pyhä jysäys. Sinnehän se menee ja valuu. Ei siinä kauaa kestänyt tämä johto. Minuutin verran aivan käsittämätön maali toiseen päätöön. Jos äsken nähtiin toiseen päätöön komea maali, niin nyt se sitten menee
omaan maaliin samoilta etäisyyksiltä, mutta voi voi, mitä tuohon. Siellä vielä päävalmentaja Juha Holmberg huutelee ja kyselee aina Pekkaselta, mikä on tilanne, ja sitten lähtee seuraava kova laukaus tulee sieltä. Tämä vapaapotku, se painuu suoraan maaliin. Vaarallinen paikka se oli 20 metristä. Ja 2-1, kun 22 minuuttia on pelattu. Ja sinne lähtee melko keskelle, se tulee, mutta ei siinä sitten Alakaholoma saa kuitenkaan sitä napattua hyppysiinsä tai työn. Tässä vielä tuo äskeinen maali. Laaksonen ottaa ensin pallon ja käyttää sen Vanhalalla, saa sitten takaisin. Ja hyvä pitkä juoksu kyllä Laaksoselta. Ja pistää pallon varmasti Alakaholoman ohi. No niin, ja nyt sitten yhteen maalin päähän. Ja katsotaan, ja hyvin tuleekin pallo siellä, ja hyvin tulee, se tulee niin hyvin, että se on maali. Näin, se kuuluisa pukukoppi maali juuri tähän ensimmäisen puoliajan loppuun, ja hyvä kulmapotku. Salonen lähettää kulmapotkun, ja katsotaas nyt, kuka sieltä tulee. Kuka on tuo pelaaja? Onko se Rapo? Se taitaa olla kyllä. Noora Rapo on maalin tekijänä.